度。Viivan taakse odottamaan. Mulla on tää 200. Viivan taakse. Tää viiva tässä. Se on useampi. Bling. Olis mä seuraava. Joo, tässä. Jahas. Hei. Katos, katos. Mummolla on tittekonivel. Täällä ollaan aika iäkkäällä iällä tultu tänne Kelaa sitten. No juu, ei tässä kun rokkihommistakaan niin enää rahaa saa. Milläs tekosyllä tällä kertaa pyritään haamu saamaan rahaa? Lää, huuhtyllärö. Silleen ne minulle huusi, kun minä siellä lavalla rokkasin aikoinaan, mutta nyt ei enää kukaan huuda mitään. Jos joku nyt jotain huutaa, niin se on jotain semmoista, niin kuin, että pahempi toista, kumpi niin on. Niin, olet siis entinen apulannan laulaja ilmeisesti. Kuulehan. Nasse setä on hyvin vihainen. Nimittäin, no ärsyttää se, että tänne tulee kaiken näköiset mummot, jotka eivät oikeasti tarvitse edes mitään rahaa Kelasta. Ja on mun kaiken näköiset tekosyllä. Kuule, minä sanon sinulle, että yhdellä asialla sitä saat tähän, kenties joku pienen kuukausi tuen, se ehto on tämä. Kalat ovat limaisia ja niin olen minäkin. Niin kyllä olet, ei olis kokoomusta pitänyt äänestää. Virtanen! No mitä nyt, Sönström? Alaiseni Virtanen, minä olen kuullut, että sinä olet erittäin epäkohtelias meidän asiakkaille. Tämäkin heltainen mummo yrittää saada tukea, niin sinä vaan ahdistelet häntä näin. Menepä tuonne ja katso, mitä tämä homma tehdään. Ystävällisyys ennen kaikkea. Näin me tervehditään Kelaa. Okei. Minä pidän kontiaisista. Kumpa täällä olisi enemmän teekkareita? Ne on mukavia nuoria miehiä. No, voin sanoa näin Jokamäen Kelassa työskentelevänä ihmisenä. Kyllä täällä ihan vikusti teekkareita käy. Kielen käyttö ei saa kiloilla ikäihmisiä. No näytä sitten Sönström, että miten se tehdään. Minkälaisella asialla voin auttaa? No, kyse on tämmöisestä, että sokea mies käveli baariin ja tuoliin ja pöytään. Tämä siis tapahtui eilen. Ja siinä kun hän sitten käveli siihen pöytään, kun hän oli sokea millä pystyvältä, niin hän kompastui siinä ja osui minuun. Ja tämä just vasta leikattu lonkka, joka oli vaan pahan näköinen. No, tuollaista en ole koskaan aiemmin nähnyt. Hei, meidän pitää auttaa tätä rouvaa. Mitä tällaiset tehtävissä yleensä tehdä? Ai niin, Fajas oli jedi. Eikö mulla ole miten jotain taitavoimia auttaa tätä rouvaa? Kuule, sinä niin nätistä sanoit minua äsken Virtaseksi, vaikka oikea sukunimeni on Skywalker, mutta selvä. Jos sinä nyt todella tarvitsi tappaa, niin kenties voi käyttää jedivoimia niin vielä kerran. No olisahan se kyllä tietysti hirveen mukava, jos viitsi sitten. Luke, I am your father. Mä oon söpö! Luke mummo, sinä olet aina ollut söpö. Mutta tosiaan minä olen sinun isäsi. Eiköhän mennä pimeälle puolelle. Kuule, tilinumeroni on FI4825-4725, joten laita sinne ne raatikat laittamassa hänelle. Me lähdetään yhdessä ikään puolelle. Tässä pöydässä on vain yksi julma, ja se olen minä. Kyllä, Sönström. Donald Trump ilmoittaa kihlauksestaan Paavo Väyrysen kanssa. Hinnustaa moneksi. Minä menen katsomaan nyt Donald Trumpin lehdistilaisuuden. Mutta hyvä seuraavallisilta päivänsä Jakomäen Kelassa. Työntekijät lähtee, asiakkaat lähtee. Ei tähän muuta voi sanoa kuin, että kuuntelen Elvistä.